Hei mussukkaiset, tämä on Samurai Origami video suomeksi lapsille. Hei lapset! Hei lapset! Pitkästä aikaa. Kiva kun ootte siellä ja on ihana päästä opettamaan teille nyt tämä Origami Samurai hattu. Aloitetaan neliöpaperista. Hankin neliöpaperi. Ota se eteesi. Laita yksi kulma, neliön kulma. Neliössä on 4 samanpituista sivua ja 4 samankokoista kulmaa. Jokainen niistä on suora kulma 90 astetta. Neliöpaperi. Värillä ei väliä. Aloita yksi kulma itsepäin. Oletteko valmiina kaikki? Hyvä. Katso. Silmät katsoo. Katsotaan silmillä. Ei käsillä. Ensin katso. Yksi kulma laitetaan vastakkaiseen kulmaan. Eli tämä kulma tänne näin. Viedään näin. Helpompi pitää pöydällä. Pidä pöytää vasten. Kulma täältä tänne noin. Helpointa ensin laittaa, kun kulma on kohdallaan, sormi tähän keskelle. Ja sitten vetää siitä tonne sivulle. Ja vetää sivulle. Mulla ei mennyt kulmat ihan kohdilleen. Ei se haittaa. Tästä tulee hieno upea hattu silti. Ja voinhan minä laittaa sen uudestaankin. Näin avata. Laittaa tonne noin. Katso vielä paremmin, tarkemmin. Mitä parempi valo, sen helpompaa. Keskellä ja noin. Korjattiin. Hyvä. Ja tiukka taitos. Kynsillä. Mitä tiukempi taitos, sitä helpommin sitten kaikki seuraavatkin onnistuu. Okei, sen jälkeen me laitetaan, nyt on oikeastaan 2 tapaa. Voi laittaa tämän kulman tänne näin. Tuolta tohon noin. Ja tehdä keskiviivan. Tämä on oikeastaan helpompi tehdä näin. Toinen olisi ollut avata tämä kokonaan ja tehdä, mutta tämä onnistui näin. Hyvä. Aina katso ensin. Mä voisin pitää taukoa tässä. Katso ensin. Tämä kulma pitkä täältä. Tänne pitkän sivun kulma. Toisen kulman. Noin. Taita. Ja avaa. Ja minä rauhoitun ja annan sulle nyt hetken aikaa tehdä sitä. Hyvä. Hienoa. Ei tarvitse koko ajan olla laittamassa paussalla. Ihan tee rauhassa. Hyvä. Sitten pidä juomat eri pöydällä, kun teet, ettei sitten harmita. Jos läikkyy. Hyvä. Nyt ollaan jo hyvässä vauhdissa. Sitten tämä kulma, mikä äsken liikkuu uudestaan. Nyt se meneekin tähän kulmaan. Näytän. Ja samalla kun se menee tuohon noin, niin katsotaan, että tämä tulee tätä vasten nyt tämä pitkän sivun puolikas. Tulee tätä keskellä olevaa viivaa vasten. Sen omalle puolelle, koska me tehdään sama nyt tälle puolelle. Eli tämä menee tonne noin. Sivua vasten. Mietin tuossa, että unohdin taas pitää sen tauon. Pidin sen sitten siinä. Pidin tauon sitten siinä. No. Hyvä. Nyt näyttää tältä. Tee ihan rauhassa. Elikkä täältä alhaalta tuli. Täältä sivu ylös. Täältä kulma ylös. Nousee sivukin. Tämä sivu tulee tätä itseä vasten tuossa noin. Ja tämä kanta täältä tulee keskiviivaa vasten. Noin. Näyttääkö samalta? Jos tarvii vielä aikaa, laita paussille. Hyvä. Nyt sitten samurai-hatussa käännetään. Tämä kulma, mikä äsken liikkui myös, tänne alas. Eli tämä nyt tonne alas. Alas. Näytän. Ja vedetään tiukka taitos siihen. Eli täältä se tuli alas. Hyvä. Ja sama tehdään toiselle puolelle. Eli kulma, mikä äsken liikkuu nyt suoraan tonne alas. Noin. Eli nyt ne näyttää täältä näin.
Hyvä. Sen jälkeen ne liikkuu taas. Ne kulmat liikkuu taas. Nyt me halutaan laittaa tämä osoittamaan noin puoliväliin. Tää on nyt tämmönen erilainen taitos, koska tässä ei ole nyt suoraan mihinkä sä laitat tän. Mutta nyt nämä kulmat osoittaa alas. Otetaan se ja katsotaan täältä asti se liikkuu. Että se osoittaa ulos. Suurin piirtein voisi katsoa, että tämä on samansuuntainen tämän kanssa. Tämä voisi olla melko samansuuntainen tuon kanssa. Mulla se on pikkasen eri, se on tosi okei. Kaikilla tulee vähän oman näköinen. Noin, tein samalle puolelle, toiselle puolelle saman. Noin. Taita ihan rauhassa. Mä hörppään taas. Mulla on kaunis Marimekon muki. Ihan mun värinen. Miten menee? Hyvin menee. Hyvä. Hyvä. Onko taitettu? Näyttää täältä. Tai ehkä sulla se näyttää täältä. Tää alkaa näyttää ihan tulta, eikä? Okei. Sitten seuraava juttu on se, että nyt täällä alhaalla on 2 näitä noin. 2 näitä papereita. Otetaan tää päällimmäinen ja taitetaan se suurin piirtein puoliväliin tossa. Mäpä taitan sen. Ei se ihan puoliväliin mene, mutta se, noin. Nyt mietin, olisiko sen pitänyt olla vähän ylempänä. Mä laitan sen vähän ylemmäs. Ota. Noin. Elikkä noin puoliväliin. Se voi olla noin puolessa välissä. Noin. Parempi. Elikkä tähän jää nyt tämmönen pikkuinen väli. Tämän alareunan ja tämän aiemman alareunan väliin. Mä näytän sulle. Tossa on toi aiempi alareuna, niin jätetään pieni väli siihen. Ja nostetaan tää kärki tähän näitten keskelle. Noin. Elikkä täältä alhaalta, taita vaan jos jo hiffasit. Nostetaan se tohon noin keskelle. Ja katsotaan, että tohon jää tommonen pieni väli. Ja kun sä oot saanut sen siihen, niin taita nytten tätä apuna pitäen tämä pieni väli kiinni. Mä näytän ootama tänne. Noin. Elikkä tässä oli tää rako. Niin nyt taitetaan sitten tähän näin tulee taitoskohta, missä se alempi jana oli. Noin. Taitetaan se tähän näin. Hyvä. Tää voi olla pienempikin, se on myös vähän makukysymys. Nyt taitettiin se tohon noin, se voi olla vähän alempanakin. Hyvä. Sitten sen jälkeen me käännetään tää ympäri. Ja sitten me taitetaan tää täältä ylös. Tasataan se tuohon toisella puolella olevaan viivaan. Noin. Eli nyt noin olisi samalla korkeudella. Taita vaan. Viimeinen juttu. Nyt taitetaan periaatteessa, joo, periaatteessa se on nyt valmis, mutta vielä yksi juttu. Tän voisi täältä kääntää, mikä äsken vikana taitettiin, ja pukottaa tänne sisään. Nyt siinä on se up-taitos, jos se pitää kääntää toisinpäin sitten. Kääntää toisinpäin. Äsken se oli laaksotaitos, nyt se on vuoritaitos. No. Ja sulla on samurai-hattu. Hyvää työtä. Tee vaan viimeinen taitos ihan rauhassa. Hyvä sinä. Miten meni? Oliko kivaa? Miltä tuntui? Onnistuiko hyvin? Olisiko tauot voinut olla isompia minun puolelta? Oliko liian kiire? Voit kommentoida, jos haluat. Ei tarvii. Tiedätkö, mä just näin netistä semmoisen, missä nämä oli käännetty pystyyn. Mä haluan vielä näyttää sen. Elikkä, kun
kun tämä avataan, sun ei tarvitse nyt enää tehdä mitään, niin tämän voi taittaa tästä tämän reunan. Katso, että tämä viiva menee tuota viivaa vasten, sitä täytyy levittää ja sitten se voi sulkea. Joo, sehän näyttää ihan hauskalta. Se oli ehkä vielä ylemmäs laitettu siinä, minkä mä näin. Origamit on kivoja ja netti on ihan täynnä kaikkea origameja. Helppoja ja vaikeampia. No, siinä oli tehty tämmönen. Tää on ihan hauska kanssa, mutta ei tarvii. Ei tarvii, jos ei halua. Nyt mä teen uudestaan tämän saman. Kaksipuoleisesta paperista. Ihan koska mä en ole nyt hetken tehnyt ja mua kiinnostaa, että miten nämä meni. Ja myös voit katsoa uudestaan taittaa toistoon opintojen äitiä sillain. Elikkä mä taitan nyt tämän puolen, minkä mä haluan näkyviin, niin mä laitan nyt alas. Laitetaan kulma täältä tonne. Nyt jos sulla on halua tehdä uudestaan vähän nopeammassa tahdissa, laita pauselle just nyt ja hae paperi. Ja sit laita takas päälle. Mutta muuten voit myös katsoa mielenkiinnosta, jos kiinnostaa. Tehtiin se keskiviiva ja nyt taitetaan nämä kulmat ylös. Sen jälkeen me taitetaan kulmat alas. Kulmat alas, kulmat ylös, sitten kulmat alas ja sen jälkeen, no nyt mä käänsin heitään 180 astetta. Taitetaan se samainen kulma, joka koko ajan liikkuu tonne ulos. Ylös, alas, ulos. Noin, tässä vaiheessa näyttää tältä. Mä haluaisin näyttää vielä, noniin, mä näytän sulle vielä, noniin, eli taitettiin ne ylös, sitten alas ja sitten ulos. Noin, hyvä. Sitten taitettiin täältä ihan alhaalta johonkin kohtaan noin puoliväliin, silleen kuitenkin, että jäi toi rakonen tohon noin. Tää päällimmäinen. Sitten suljetaan se rakonen taittamalla siitä, missä se alempi apuviiva siinä on. Näyttää tältä. Ja tän voi myös suoraan ilman sitä aputaitosta taakse taittaa tonne sisään. Elikkä sormi sisään, vähän avaat ja viet tuon aputaitos olisi ollut ihan hyvin se menee, jatka vaan. Ja kaikista tulee vähän oman näköisiä. Mikä ettei siinä voisi olla, tiedätkö, semmonen, mikä peittää vähän niskaa, ettei auringonvalo osu sinne. Noin, hyvä. Siinä se on. Nyt näet, miten tää, kun on kaksipuoleinen, niin tulee kiva eri väri tohon noin. Tulee eri väriä siihen, niin ton. Sitten mä vielä taitan nämä kulmat ylös, eli avaan tästä. Ja ollaan siis täällä sisällä. Ja sitten mä painan vähän tosta noin. Taitan ylöspäin. Katson, että se keskiviiva menee keskiviivaan. Tää on kyllä oikein kiva. Satuin näkemään tämmösenkin kuvan internetin ihmeellisessä maailmassa. No nyt on hei stylää. Nyt on stylää. Noin. Samurai-hatut. Kiitos kun taittelit mun kanssa. Pidä hauskaa. Origamit on aivan ihania. Ehkä joku hetki taitellaan yhdessä sitten taas. Se olisi mukavaa. Mutta hei. Noin. Tää on kiva. Sovitetaan sopiiko tää toinenkin. Joo. Tää sopii. Samurai-hattu. Nyt se on. Ui, onpa iso hattu. Hukkuu kyllä silmät. Tippuu silmille, jos on näin iso. Okei, pidä hauskaa. Heippa!